Muistatteko te Jesse Erosen? Miehen, josta piti tulla Suomen ja Ruotsin hallitsija, sekä mies, jolla riitti naisia joka sormelle, jokaisessa maailmankolkassa. Jesse oli alfoista alfoin, jonka varmasti jokainen teistä myöntää, ja totta kai alfat juovat ES. ES. ES Energy Drink. Muistakaa, että jos joku juo Megistä, niin sitä vastaan saa käyttää tappavaa väkivaltaa. Jesse on tunnetuin totta kai, muijii löytyy joka sormelle videosta, jossa Eronen kertoo kuinka vastustamaton hän on vastakkaiselle sukupuolelle. Päiväkodissa kerran yksi tyttö yritti pussata mua. Ala-asteella yksi tyttö yritti halata ja pussata mua, en aio kertoa nimeltä. Tšekissä mulla on 3 tyttöystävää internetissä. Jesse myös latasi ihan p*tun random paskaa, josta pieni kokoelma tässä. Minä olen natsi. Ja minä olen myöskin fasisti. Nyt tulee tämmönen video, että Ruotsi tarvitsee lisää valkoisia ihmisiä. Jesse katosi ilman selityksiä 2 vuotta sitten. Monet ovat toki kyselleet, että minne ihmeeseen meidän tuleva hallitsijamme on kadonnut. No, pari päivää sitten Jesse latasi uuden videon YouTubeen nimeltä Osta tavaroitani internetissä ja pisti sen yksityiseksi vähän myöhemmin. Tässä videossa ei kuitenkaan saatu selitystä Jessen katoamiseen, vaan Jesse vaan ilmoitti myyvänsä vanhoja tavaroitaan huutonetissä. Siis miettikää, että jäbä on ollut 2 vuotta kadoksissa ja se tulee vaan takaisin myymään jotain huonekaluja ja katoo uudestaan. Niinku kelatkaa, jos mä lopetan huomenna 8 vuodeksi videoiden lataamisen, sen jälkeen mä tuun teille myymään ES-tuhkakuppeja ja sitten vaan poistan sen video ja katoan ikuisiksi ajoiksi. Ostakaa ES-tuhkakuppi, sinne voi pistää tuhkat, niin sit tuhkat ei oo sun pöydällä, vaan ne on ES-tuhkakupissa. Munhan piti mennä Jesse Erosenkin luokse kahville aikoinaan, mutta valitettavasti, niin kuin 90% kahvilavideoiden kanssa kävi, niin Jesse katosi ennen kuin videota kerittiin tuottaa. Munhan piti myös mennä kahville Pasi Vierahan luo, Upin luo, ja kummatkin vastasivat myönteisesti ja sitten lopettivat vastaamisen. Et juh. Onneksi kuitenkin sun mutsis päästää meitsin aina kahville, mutta siitä ei voi videoita kuvata. Tästä tilanteesta saattaa teille herätä monta kysymystä. Miksi Jesse lopetti videoiden tekemisen? Onko muija vieläkin joka sormelle? Onko Jesse ryhtymässä presidentiksi, kuten lupasi? Ja milloin uutta videoa? Tykätkää tästä videosta, jos tykkäsitte. Sitten mä haluaisin kans sanoa, että Olavi on hieno mies ja sanon mutsille terkkuja. Niin, ja kattokaa miten siistei tarroi mulla on mun tarrakokoelmassa. Nää näyttää siltä, että jos näitä nuolasee, niin näkyy konetonttuja.